Ollaan erikoiskoe yhden lähdössä. Jännittääkö? No aina se vähän se. Näin talven jälkeen. Oletteko osallistuneet jo moneen tämänvuotiseen junnukuppiosakilpailuun? Kolme. Ja mitkä on täällä sitten tavoitteena täällä Pohjanmaalla? No jos ei tuo korpi hirveästi meitä jätä, niin 2-3 sijaa. Vaan pois sitä edestä. No niin.
löytyyhän se pykälä sieltä, lähtee saa Saarenpää liikkeelle, tulee alas tuota rappia. Thank you.
Kansa purkaantuu. Kaikki 30 ihmistä, hei. No se yhteen mukaan ihan paljon. Joo. Thank you.
hämäläinen hanka toi invalidi. Pellolle päin. Joo. Se on ihan tarvitsen.
Sinne meni joku toinen rappi ja se muuten olisi tuutta. Täällä oli yksi jarrut ja kaikki päässä. En mä tiedä, mä ajasin puljettua pois. Jalolle vai ja liikettä? Ei tajunnut.
Thank you.
Mä katsoin, miten se rupeaa karttiin täällä. Kävyt tippuu tuli.
Come on.
saaperi otettava thank you.
se meni hieno. Se meni hieno. Mm-hmm.
näkee ukon Raapussihan täältä urheilu aina rassaa. Thank you.
sillä, joo, ja ehyen kylän kautta aina. Se muuta kuin kyyppi jolle. Iskä terve. Oot sä mennyt mihin? Joo, ei oo mitään hätää sinne. Me ollaan tää kakkospätkällä. Joo, auto on nurja sille. Joo, pikkusen tuli käpyjä katolle. Et sellaista. Mut me kattoo kilpa-autoja. On siellä muitakin kuin tää. Et sellaista. Ainoa yhteistyökumppaninsa.
Thank you.
Vähän saa.
Tässä on hei neljää viisautta.
mennä vai sillä laralla! Pitki pois.
Lupa kippai! Oh,
No niin, morjens Timo. Miten se pakettiformi nyt pelaa? Kyllä se ihan hyvin pelaa. Tälleen me ajellaan, se on tossa ihan tässä suorana. Ja kyllä se ihan me kurkettiin tänään jo tossa aamulla ennen lähtöä. Ja, ei se riittä yhtään. Se ei kyllä ihan hyvin tuntuu. Et kunhan pitelee vähän niinku kipeitä sellaista. No, nimenomaan joo. Et se tässä pelottaa, että jos se osuu johonkin, niin se sit voi vähän olla tähtiä ylimmistä. Tää on nyt se Ilkka. Toiselle puolelle tietä. Enää löysää, pitkin on mennyt maan täällä.
tää pihaan. Justiin, näin! Hei!
äkkiä pyörille ja pois tien. Nyt sattuu. Ei siellä kukaan. Joo,
juomista ja takit, limskat, eikä limskat, perkele, limskat ennen kaikkea.